morjesta morjesta. Se on uusi pyöräilykesä pyörähtänyt käyntiin ja Vantaalla uusia tuulia. Nimittäin Myyrmäessä on avattu tänään pyöräpaja, jossa jokainen voi käydä fiksaamassa omaa polkupyöräänsä. Lähdetään katsomaan millainen paikka se on. Not pausing at all. Tällainen. Saaks kuvata? Saa kuvata. Joo, tänään ensimmäistä kertaa auki, eiks näin? Kyllä. Tänään juuri, puolitoista tuntia sitten ovet avattu. Joo, onko käynyt porukkat? On tässä käynyt vähän pyörähtämässä, mutta ei nyt hirveästi vielä. Niin. Eikä se tästä lähde, kun ihmiset näkee, kun täällä auki. Niinpä. Joo, kaikki tarpeellinen löytyy, mitä voi kuvitella. No, eiköhän. Oikeastaan näin. Ei nyt varmaan ihan joka ikistä työkalua löydy, mutta sitten hankitaan sen mukaan, kun tarvetta tulee. Ja Joo, täällä on kaikkea siellä on tarviketta. Onks nää niinku ostettavissa vai? Nää on kaikki ihan ilmaiseksi käytettävissä, kaikki mitä löytyy. Joo. Ja kaikki muukin, mikä täällä siis on, siis sieltä voi mikähän ei maksa. Kaikki työkalut on ihan ilmaiseksi käytettävissä. All right. Homman nimi on se, että itse korjataan. Neuvoa saa, jos pyytää. Mutta lähtökohtaisesti kaikki tehdään itse. Että kukaan ei korjaa pyörää puolestasi, mutta voi kyllä jeesata, jos ei tiedä mitä tekee. Niin Joo. voidaan auttaa.